No niin pojat, kertokaapas vähän tunnelmia tässä näin aamutuimaan. Vituttaa. Maailman paskin yö takana. Maailman paskin camping. Onneksi ei maksettu. Onneksi oltiin juutalaisia mustalaisia. Haittaaks jos mä vähän nukun tässä? Nyt pitäis lähteä 12 tunnin vaelluksena. 12 tunnin vaelluksena, kyllä. Tuossa yöllä nukuttiin tien vieressä käytännössä. Mopojonnet huristeli pitkin yötä siinä. Ihmiset huus leirintäalueella pitkin yötä. Voin sanoa, et nukku. Voisi sanoa, että ei voi leirintäalueeksi sanoa. Onneksi tänään on helppo päivä. Onneksi on helppo päivä edessä. Aside from my soul, there goes a sight now there goes a sight from my soul, there goes a sight from my soul. Eka kilometri oli tätä. Ei saatana, ei helvetti. Kohta alkaa aurinko paistaa. Tää loivene. Vielä ei tullut muuten eka kilometrimerkkiä. Onko syössä tulitikkuja mukaan? Eikä ole tulitikkuja. 4 asti, 3 asti. Ja oli muuten yksi rankimmista kilometreistä ikinä. There goes a sight from my soul. There goes a sight. Kemppipeukku. Now there goes a sight from my. There goes a sight. Pitäisköhän tosta? Tosta. Suoraan vasemmalla. Tää maistuu vedelle. Ei siitä ainakaan enempää voi maha sekaisin. Ja on muuten Gore-Tex. Joo, them Googles. On hyvä. Piritabletti. Mitä se on?
Oho, sepäs oli. Tää on ihan loputtoman pitkä kilometri. Tää kiva pätkä. Alltså vi måste ju ta ett kort. Se vähän ylemmäs näkyy. Ja 1000. Joo, tossa pilalla. Täällä sitä ollaan. Joo, sun kädet tuon syy. Valtteralla 5 tuntia siinä meni yhteen suuntaan. Lisäksi siellä oli vielä tunnin jono tonne helkkarin kielekkeelle. Koostoks me sit lähettiin menee. Oho! Otto otti vähän spurttia siellä. Näkyy vähän Vikkeleä jalkaa. Vikkelä kikkeli. Aika hyvä artistinimi. Vikkelä kikkeli. Osimies ei kimillä kävele. Toretex mies tallaa omat polut. Toi äijä katso teitä nauro. Tuutteko te ottaa vähän selfieä vaikka tähän? Vähän. Tähän nää ulkomaalaiset kelaa, kun me joka toinen sanoo vähän koko ajan. Tai oikeastaan 2/3 noista. Mitä Vähän näin selfie kolmasosa on vähän? Vähän selfie vähän. 2/3 noista vähän. Vähän pipa vähän. Vähän pipa vähän. Norja perkele. Sitä se on. Vähän. Sitä varmaan 5 litraa tullut ainakin juotua. Eikä kusettanut kertaa. Jesse jarrut pettää. Tähän porras tässä on. Askelma. Ainakin pari. Enemmän kuin 3. Mä laskin kanssa, että olisi enemmän kuin 3. Eiks tää ollut nytkin? Se oli kiva uni. Alusta. Ei jumalauta, ei helvetti. Kevyt päiväretki. Ei enää ikinä. Pahoittelemme seuraavan kohtauksen törkystä kielenkäyttöä. Otto, me laitetaan kyllä auton viereen. Mä en jaksa kävellä tonne pidemmälle. Narut autoon kiinni. No mut mieti miten paskat toi haisee toi auto. Halutaanko me nukkua siinä kärryssä? Nukutaan sun kärrys joka tapauksessa. Se on paska haile, missä paskassa nukutaan. Joo. Tää niinku valuu vettä. Ja sitten se kakkakikkeleitä tässä. Joo, ja vähän matoja. Kato tästä. Ihan läpimärkä. Aivan läpimärkä tää sun teltta. Jos Suomen paistaisi aurinko, niin vois vähän pidempään olla tässä. Muuten, kun ei meillä ole kiire lähteä mihinkään, niin antaa niinku... niin huomenna 6.30 herätys vasta. Niin, nimenomaan. Ja vauhti lähtee, se aamiainen jossain levähdyspaikka. Ei ketään vettä. Miten nää kepitkin on merkki? En mä tajua. Joku ehdotti sitä mökkiä. No ei, miten se olisi tähän auttanut? Ei tätä telttaa kuivata se mökki. Menkää nyt urbaanit hillerit vaan kotiin.
Toi on märkä lötkö. Lätsistä vaan. Eikä edes satanut. Mistä vaan viimeiset vitun kiristykset. Vitun kiristys. Viimeiset vitun kiristykset. Ei, mutta eikö sellaisia operaatiot oo? Oh, Oh, no. kyllä joo, teltapiereitä vähän kavennettu. Repstat tuulessa niin pahasti. Niin. Miten ne on vittu läpimärkiä kaikki? Mä en ymmärrä. Tää vitun vittua. Tää on aivan järjetöntä. Kato tätä. Siis, pestiiks me nää viime yönä? Mulla on nyt kuivata vähän. Täällä voi ihminen. Vittu tää on paska mene. Kattokaa tonne vittu. Mitä helvettiä? Siellä on uima-alue. Miten on mahdollista? Miten on mahdollista? Ei vittu pojat. Ihan kuin pissee. Seuraavassa jaksossa muun muassa vanha armeijan radioasema ja paljaita pyllyjä. Tilaa myös meidän kanava, niin näet sitten aina kun me laitetaan uutta eeppistä paskaa tänne tubeen.